Oikein hyvää aamupäivää. Mun nimi on Susanna Leimio ja työskentelen sosiaalialan osaamiskeskus Versossa. Koordinoin täällä Päijät-Hämeessä ehkäisevää mielenterveys- ja päihdetyötä, pelihaittojen ehkäisyä ja perhe- ja lähisuhdeväkivallan ehkäisyä. Kunnat rahoittavat ehkäisevän työn seudullisen koordinaation täällä Päijät-Hämeessä sillä tavalla, että mun työpanosta myydään Versosta käsin 35 sentin hintaan per asukas per vuosi. Et kilohinta ei ihan kauan korkea ole, mutta näillä mennään. Näillä on menty melkein 10 vuotta ja työtehtäväni on vakinainen. Joo. Mä huomaan, että niin paljon kuin mä tässä maassa kierränkin puhumassa eri paikoissa, niin tällä tavalla niin kuin omalla maalla puhuminen on ihan jotenkin järkyttävää, jännittävää. Mutta mä yritän nyt niin kuin jotenkin selättää sen ja päästä siihen normaali puhumisen moodiin. Mä lähden liikkeelle tällaisella kuvalla. Tämä kuva kertoo ja avaa sen, että mistä ehkäisevässä työssä oikeastaan on kyse. Ehkäisevä työ helposti työnnetään semmoiseen koppaan, jossa puhutaan valistuksesta ja raittiustyöstä ja siitä, että vastuu kuuluu kaikille. Ja kun vastuu kuuluu kaikille, se ei kuulu kenellekään. Ja Päijät-Hämeessä on ollaan oltu siinä mielessä onnellisessa asemassa, että 10 vuotta kohtapuoliin on saatu kehittää tämmöistä niin kuin laajan yhteistoiminta-alueen alueella tehtävää ehkäisevää työtä ja sen koordinaatioita, kehittää sen rakenteita ja työn sisältöä. Ja mä olin nyt puoli vuotta tässä mukana myös maakuntauudistuksen valmistelijana hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen näkökulmasta. Ja se oli aitio paikka jotenkin yhdistää asioita toisiinsa, nähdä, että miten ehkäisevä työ oikeastaan niin kuin sisällöllisesti asettuu tähän hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kehykseen. Hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on siis se koko suuri kuva, se kokonaisuus, johon ehkäisevä työ voidaan asettaa. Puhutaan sitten päihteiden käytöstä, mielenterveydestä, ongelmallisesta pelaamisesta tai perheen lähisuhde väkivallasta. Ollaan tekemisissä ilmiöiden kanssa, jotka aiheuttaa tässä maassa Päijät-Hämeessä ja jokaisessa kunnassa merkittäviä yhteiskunnallisia inhimillisiä kärsimyksiä ja kustannuksia. Sen lisäksi kaikki ilmiöt on kauhean yleisiä. Ne ei valitse, että kuka meistä joutuu elämässään läpikäymään jotakin näistä ilmiöistä. Ja mikä parasta, ne kaikki on ehkäistävissä. Ja sen takia ne ansaitsevat jokainen osaltaan erityishuomioon. Kun ehkäisevää työtä tarkastellaan hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kehyksessä, se avautuu täällä Päijät-Hämeessä jäsennettynä tämän vihreän, se on vihreä, ei harmaa, niin tuon vihreän kolmion tavoin. Valtaosa ehkäisevästä työstä on hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä, mahdollisuuksien luomista ja ihmisen ikään kuin hyvien elinolosuhteiden ja elämän mahdollistamista ja turvaamista. Mutta ehkäisevä työ on myös paljon muuta. Se on riskien varhaista tunnistamista, haittojen ehkäisyä sekä kuntoutusta ja hoitoa. Ja meidän täytyy jotenkin muistaa, että ehkäisevää työtä tapahtuu samanaikaisesti monella eri tasolla. Se täytyy turvata myös monella eri tasolla. Ehkäisevää työtä voidaan tarkastella myös Erik Arnkelin ja Erikssonin huolenvyöhykkeistön näkökulmasta, jolloin hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen toimet ja asiat tapahtuvat ikään kuin ihmisen näkökulmasta siinä kokonaisuudessa, missä ei varsinaisia huolia ole olemassa. Elämä sujuu jotakuinkin tasaiseen tahtiin ja erityisiä tarpeita ei välttämättä ole tunnistettu. Eli tavallaan niin kuin vahvistetaan olemassa olevaa hyvää. Mutta sitten toisaalta kenenkä meistä elämä olisi sellaista, että se olisi auvoista ja ihanaa ja alusta loppuun asti semmoista, että siihen ei tarvita mitään erityispanostuksia. Ja se, että me tunnistetaan riskit varhaisessa vaiheessa ja osataan toimia oikein, kun on olemassa semmoinen pieni huoli,
pienen pieni ajatus siitä, että jos nyt ei panosteta tähän asiaan tai tunnisteta jotakin riittävän varhaisessa vaiheessa, se voi kumuloitua ja johtaa vielä vaikeampiin tilanteisiin. Tuntuvan huolen näkökulmasta me puhutaan sitten riskien ja haittojen ehkäisystä, ja suuri huoli edellyttää jo hoitoa, kuntoutusta ja voimakkaampia interventioita. Kun ehkäisevä työ avataan tällä tavalla niin kuin monentasoiseksi yhtäaikaiseksi työksi, niin Päijät-Hämeessä ollaan tietysti siinä mielessä niin kuin onnellisessa asemassa, että, tai en tiedä, voiko sanoa, että onnellisessa asemassa, mutta että kun meillä sote irtautui tai irrotettiin kunnista ja kuntayhtymä otti siitä vastuun, niin oli pakko myös ryhtyä kehittämään ehkäisevän työn tekemistä kuntien näkökulmasta ja soten näkökulmasta ja tunnistamaan erilaisia yhteisen tekemisen paikkoja. Et silloin kun sote oli meillä kunnissa mukana, niin mun näkökulmasta katsottuna mentiin pitkälti sote edellä sekä hyvinvoinnin että terveyden edistämisessä, mutta myös ehkäisevän työn näkökulmasta. Ja nyt 2015 me saatiin laki ehkäisevän päihdetyön järjestämisestä, jossa ehkäisevän päihdetyön vastuu kirjattiin kuntien tehtäväksi. Ja mitä se sitten käytännössä tarkoittaa, niin sitä me ollaan tässä nyt sitten pitkäänkin jo määritelty ja pyritty järjestämään oikealla tavalla. Eilen kuulin, että olitte kuulleet, että Päijät-Hämeessä jokainen meidän kunnista on nimennyt ehkäisevän päihdetyön lakisääteisen toimielimen, jonka vastuulla on kunnan ehkäisevän päihdetyön johtaminen. Sen lisäksi meidän toimii osassa kuntia erillinen toiminnallinen ehkäisevän päihdetyön ryhmä. Meidän jokaiseen kuntaan on myös nimetty vastuuhenkilö tai ehkäisevän päihdetyön koordinaattori. Jos kunnan tehtävä ehkäisevässä päihdetyössä tai ehkäisevässä työssä ylipäätään asettuu tuonne hyvinvoinnin ja terveyden pitkälti hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kokonaisuuteen ja toisaalta jonkun verran myös riskien varhaisen tunnistamisen kokonaisuuteen, niin sote ottaa kopin sit siinä samassa kohdassa. Soten vastuu on erityisesti tunnistaa riskiä varhaisessa vaiheessa ja toisaalta joiltakin osin tehdä myös terveyttä ja hyvinvointia ja turvallisuutta edistävää työtä. Puheeksiotto, mini-interventio tai lyhyt neuvonta, varhainen tuki, tiedotus ja neuvonta liittyy sosiaali- ja terveydenhuollon palveluissa tehtävään työhön. Sen lisäksi sosiaali- ja terveydenhuollon toimijoilla tietysti on vastuu kaikesta sen jälkeen, kun esimerkiksi alkoholin riskikäyttö on tunnistettu tai riskikäyttö muuttuu ongelmakäytöksi tai käyttäytymiseksi, niin sosiaali- ja terveydenhuollon toimijoilla on suuri vastuu siinä kohdassa. Kuntien ja soten yhteinen rajapinta tai yhdyspinta tai yhteistyön paikka on tuossa mahdollisuuksien luomisen, hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen ja riskien varhaisen tunnistamisen kohdassa. Sitä täytyy tehdä yhdessä ja yhteistyössä. Tuo maakuntauudistuksen valmistelu nosti hienolla tavalla esiin myös sen, että mikä on kolmannen sektorin vastuu ja rooli. Ja millaista yhteistyötä me voidaan kolmannen sektorin kanssa tehdä. Toisaalta niin kuin palvelutuotannon näkökulmasta ja toisaalta semmoisen yleisen kansalaistoiminnan näkökulmasta. Jos me ajatellaan kolmannen sektorin ja yhdistystoimijoiden tehtäviä, vastuita ja rooleja, niin tiedetään, että he asettuu niin kuin tälle ehkäisevän työn janalle moniin eri kohtiin. On tärkeää, ja meillä laki edellyttää myös sitä, että yhteistyötä tehdään kolmannen sektorin toimijoiden kanssa. No se, mistä Päijät-Hämeessä aina voidaan olla tietysti ylpeitä, ja vaikka maakuntauudistusta ei nyt tähän maahan tämän hallituskauden aikana tullut, niin se, että alueellisesti tai maakunnan tai tämmöisen laajan yhteistoiminta-alueen näkökulmasta koordinoidaan sekä hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä että ehkäisevää työtä, niin sillä on ollut täällä Päijät-Hämeessä iso merkitys.
Alueellinen hyvinvointikoordinaattori aloitti työnsä vuosi sitten, vai reilu vuosi sitten. Ja mä tosissaan olen reilu yhdeksän vuotta täällä koordinoinut tällaista alueellista yhteistyötä. Ja ajattelen niin, että kun ei tehtävästä ole poistettukaan, niin tyytyväisiä ollaan ilmeisesti oltu. Mutta se, että millainen rooli tämmöisellä niin kuin alueellisen työn koordinaatiossa tai koordinaattorilla voi olla tai meillä on, niin mun tehtävät on pitkälti työn suunnittelua ja kehittämistä monessa eri kohdassa, monesta eri näkökulmasta. Toisaalta tiedon ja osaamisen, tiedon lisääminen, osaamisen varmistaminen ja kolmantena tärkeänä näkökulmana asiantuntijatuki kunnille. Olen kuntien käytettävissä, olen ollut ja tulen vasta edes olemaankin. Päätämäläinen erityisyys tietysti on sitten tämä neljä tuulta. Niin kuin esitellessäni itseäni totesin, että päihteet, mielenterveys, ongelmapelaaminen ja perhe- ja lähisuhdeväkivalta ja kaikki ehkäisevän työn näkökulmasta koko väestön parissa on se mun koordinaation vastuualue. Me puhutaan täällä siis neljästä tuulesta ja tämä ehkäisevän työn jotenkin tämmöinen rakenteellinen logiikka läpäisee meillä kaikki tämän neljä tuulta. Me laadittiin ensimmäinen ehkäisevän mielenterveys- ja päihdetyön sekä pelihaittojen ehkäisyn alueellinen toimintasuunnitelma siten, että se kattaa nyt tämän valtuustokauden 2018, siis se valmistui vuoden 2018 alkuun ja päättyy tämän valtuustokauden päättyessä. Tämä on nyt ensimmäinen toimintasuunnitelma, en pidä sitä ihan järjettömän hyvänä, mutta silti se on ensimmäinen ja tehty yhteinen, kuntien kanssa yhteistyössä laadittu alueellinen toimintasuunnitelma. Tässä näkyy ne tavoitteet. Ensimmäinen tavoite viittaa rakenteisiin, rakenteiden vahvistamiseen, rakenteiden olemassaoloon ja niiden turvaamiseen. Toinen tavoite liittyy tietoon, tiedon yleiseen saatavuuteen siihen, että asioista puhutaan ja asioista on saatavilla tietoa, mukaan lukien myös tietopalveluista. Kolmas tavoite liittyy ammattilaisten osaamiseen, siihen, että kun ehkäisevää työtä tavallaan niin kuin mun mielestä pitää tehdä niin sanotusti rakenteissa, eli osana kaikkea työtä ja sitten toisaalta suhteessa kuntalaisiin, niin tämä liittyy, tämä kolmas tavoite siihen, että meidän ammattilaiset ymmärtää näitä ilmiöitä, niiden olemassaoloa ja toisaalta siltä pohjalta osaa arvioida, että minkälaisin toimin näitä asioita voidaan tai niiden syntymistä ja kehittymistä voidaan ehkäistä. Neljäs tavoite liittyy yhteistyöhön, yhteistyön turvaamiseen ja yhteistyön monialaisuuteen. Ja viides tavoite ei ole edes oikea tavoite, koska tavoitteiden pitää olla mitattavia, tuota ei voi mitata. Mutta tavoitteeksi kuitenkin nimetty ajatus siitä, että ehkäisevä työ kuuluu kaikille. Ja kukaan meistä ei voi sanoa, että ei liity mun työhön. Kun meillä on alueellinen toimintasuunnitelma, niin se vuoropuhelee kuntien omien toimintasuunnitelmien kanssa. Ja kunnat ovat huomioineet yhdessä laaditun alueellisen toimintasuunnitelman osana omia vuosittaisia suunnitelmia. Sitten muutamia nostoja siitä, että mitä kun on olemassa tämmöinen niin kuin ajatus siitä, että miten asioiden pitäisi toimia teoriassa, Ja olemassa olevat rakenteet mahdollistaa tekemisen, niin mitä se sitten tuottaa? Ja miten se niin kuin lähtee synnyttämään sit oikeassa elämässä? Mä justiin laitoin kuntiin tiedoksi meidän viime vuoden toimintakertomuksen, ja se käsiteltäneen tai luettaneen tiedoksi ainakin kuntien päättävissä elimissä tämän kevään aikana vielä, niin sieltä jotakin nostoja. Me ollaan täällä pidetty kauhean tärkeänä sitä, että jotenkin niin kuin yhteisölähtöistä toimintatapaa. Et kunnissa ehkäisevä työ on koko yhteisön asia ja siinä pyritään oikeastaan kuntalaisten hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen. Ja
yhteisötasoista työtä voidaan tehdä niin kuin monen tyyppisissä yhteisöissä. Ne voi olla, niin kuin yhteisö voi olla koko kunta, yhteisö voi olla harrastusryhmä, yhteisö voi olla koulu tai koulun joku luokka. Sellaisia asioita, mitä viime vuoden aikana Päijät-Hämeen kunnat yhteisölähtöisesti tekivät, minkälaisia interventioita täällä syntyi, niin tiedetään, Päijät-Hämehän nousi maailman kartalle tämän huumeiden käyttötilanteensa vuoksi ja huumeiden käytön ehkäisyyn täällä on nyt panostettu. Jossakin kunnissa on laadittu omia päihdeohjelmia. On ollut kampanjoita energiajuomien myynnin ikärajan asettamiseksi 15 vuoteen. Meillä on puhuttu rahapelaamisesta monissa eri paikoissa, muun muassa opiskeluterveydenhuollossa. On tehty perinteistä valistus- ja tiedotustyötä erilaisten tapahtumien, tilaisuuksien niiden yhteydessä. Meillä on tehty yhteistyötä vähittäismyyntipaikkojen kanssa, muun muassa pelikoneiden sijoittelun, ikärajavalvottavien tuotteiden myynnin ja valvonnan näkökulmasta. Sen lisäksi meidän kunnissa on osallistettu päättäjiä ehkäisevään työhön. Toinen näkökulma ehkäisevään työhön Päijät-Hämeessä on se, mitä sosiaali- ja terveydenhuollon palveluissa tehdään. Miten ehkäisevä työ liittyy sosiaali- ja terveydenhuollon palveluihin? Silloin puhutaan erityisesti riskien varhaisesta tunnistamisesta ja meillä on viime vuonna käynnistetty, saatettu loppuun tai edistetty näitä neljää melko mittavaa prosessia. Käynnissä on kehittämisprosessi tällä hetkellä, jossa meidän terveydenhuollon palveluista kaikki vuodeosastot, poliklinikat ja avosairaanhoidon toimipisteet ottavat ensi syyskuun ja marraskuun välisenä aikana käyttöön alkoholin riskikäytön, seulonnan ja siihen liittyvän mini-intervention. Se rupeaa tuottamaan myös tietoa alkoholin riskikäytöstä tässä maakunnassa. Me ollaan julkaistu viime viikolla, mikäs päivä tänään? Tänään on keskiviikko, torstai, vai oliko se tällä viikolla? Me julkaistiin tällä viikolla kiusaamisväkivallan ehkäisyyn, varhaiseen tunnistamiseen, siihen puuttumiseen liittyvän toimintamalliin ammattilaisille lasten ja nuorten parissa. Meidän äitiys- ja lastenneuvolat julkaisi pari-kolme viikkoa sitten oman toimintamallin siitä, miten perhe- ja lähisuhdeväkivalta tunnistetaan varhain neuvolatoiminnassa ja miten siihen puututaan, kuinka ammattilainen toimii. Ja sen lisäksi meidän lapsiperheiden tuen arjen tuen palveluissa, eli käytännössä lapsiperheiden kotipalvelussa, laadittiin myös malli siitä, että miten perhe- ja lähisuhdeväkivalta tunnistetaan ja siihen puututaan heidän omassa työssään. Tämä on sitä rakenteellista ehkäisevää työtä, että ehkäisevää työtä tehdään osana omaa työtä. Se ei aina edellytä ylimääräisiä toimia tai kampanjoita tai jotakin suurta valistustapahtumaa, vaan nimenomaan niin kuin osana omaa työtä, miten oma näkökulma ja asenne muutetaan niin, että ehkäisevä työ kuuluu myös mulle. Sitten kolmas näkökulma viime vuoteen, mitä meillä tehtiin, niin kuten mainitsin, se, että me ammattilaiset osataan työmme oikein hyvin. Meillä on ymmärrys ja ajankohtainen tieto ilmiöistä, joiden kanssa työskennellään, on tärkeä osuus ehkäisevän työn tekemistä. Se raha, minkä kunnat ohjaa alueellisen ehkäisevän työn koordinaatioon, ei kaikki mene mun palkkaan luonnollisestikaan, vaan sieltä jää myös semmoinen niin sanottu toimintaraha. Ja koska se ei kuitenkaan ole määrällisesti kauhean suuri, niin mä olen ajatellut niin, että se on kustannustehokkainta palauttaa takaisin kuntiin niin, että me tarjotaan maksuttomia korkealaatuisia koulutuksia vuosittain, johon myös kuntatoimijoilla on mahdollisuus osallistua. Tässä sellaisia, tai näin olisi otsikoita, näitä taisi olla 7 vai 8 erilaista
ammattilaisille suunnattua koulutusta viime vuoden aikana, jotka käsitteli digi- ja rahapelaamista, lähisuhdeväkivaltaa eri-ikäisten parissa, kiusaamisväkivaltaa, naisen väkivaltaa ja huumeiden käyttöä päijät-hämäläisessä arjessa. Ja näitä kaikkia siis ehkäisevän työn näkökulmasta. Tämän kuvan näitte eilen, niin kuulin, mutta näytän sen silti omanani vielä uudelleen. Se, että on olemassa niin kuin alueellinen koordinaatio ja on olemassa toimintasuunnitelmia ja sitten olemassa niin kuin työ, jota tehdään, tai tavallaan, että ne työt näkyy tuloksena, mitä niin kuin on tehty, niin se, että miten se turvataan, on vahvoilla ja toimivilla rakenteilla. Meillä on toiminut tämän 9 vuoden ajan 3 alueellista yhteistyöryhmää, tämmöisiä seutukoordinaatioryhmiä. Yksi niistä keskittyy ehkäisevään mielenterveys- ja päihdetyöhön, yksi perhe- ja lähisuhdeväkivallan ehkäisyyn ja yksi ongelmapelaamisen ja pelihaittojen ehkäisyyn. 2 ensiksi mainitussa kuntien edustajat ovat mukana. Tuo pelihaittojen ehkäisyryhmä on enemmän semmoinen asiantuntijaryhmä, jossa pelityötä tekevät, vie asioita eteenpäin ja tukee näitä 2 muuta ryhmää omalla asiantuntijuudellaan. Tämän alueellisen ehkäisevän mielenterveys- ja päihdetyön suunnitelman lisäksi meillä on alueellinen perhe- ja lähisuhdeväkivallan ehkäisyn suunnitelma. Oma ajatukseni on, että ehkä seuraavalla valtuustokaudella ne voitaisiin yhdistää 1 kokonaisuudeksi 4 tulen suunnitelmaksi, jolloin ainakin niiden raportointi olisi vähän jotenkin helpompaa ja pääsin siitä vähän vähemmällä. Mutta toisaalta työ on kauhean samankaltaista tietyllä tapaa niissä kaikissa. Tavoitteet on hyvin samankaltaiset, että pikkusen siinä on sellaista tortta po tortan tyyppistä. Mutta oleellista on siis, että meillä on alueelliset yhteistyöryhmät, seutukoordinaatioryhmät, joissa kunnat on mukana, joissa sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut ja hyvinvointikuntayhtymä on mukana ja vuoropuhelu on avointa. Meidän kaikki muistiot, kaikki toimenpiteet on avoimia, julkisia ja ne löytyy googlaamalla, joten olkaa hyvä, voitte käyttää seminaariaikaa myös siihen. Viimeisenä ajatuksena sitten se, että mä ajattelen, että tällä tavalla koordinaattorina ja ainakin tämän tyyppisenä työntekijänä, kun mä itse olen, niin ajatus jotenkin aina juoksee pikkusen edellä ja pitää jotenkin katsoa eteenpäin, että mihin suuntaan työtä pitäisi koordinoida, miten sitä pitäisi kehittää ja miten me voitaisiin nousta pikkusen vielä korkeammalle tasolle ja laadullisesti parempaan. Niin tässä on sellaisia ajatuksia, mitä ajattelen, että tämän vuoden aikana varmaankin pitäisi, tämän vuoden ja seuraavien vuosien aikana pitäisi istuttaa tähän meidän kokonaisuuteen. Ehkäisevän työn tiedolla johtaminen on ihan lapsen kengissä vielä. Sitä pitää tehostaa. Sitä pitää tehostaa valtakunnallisesti, mutta sitä pitää tehostaa myös alueellisesti. Se liittyy myös siihen, että miten kehittää tuota toimintasuunnitelmatyöskentelyä, niin sillä pitäisi olla niin kuin vahvemmat tiedolliset juuret. On sillä nytkin, mutta tavallaan niin kuin ilmiölähtöiset vahvemmat tiedolliset juuret. Meillä Heli Lehtovaara, alueellinen hyvinvointikoordinaattori, tukee kuntia kuntien hyvinvointikertomus- ja suunnitelmatyössä. Tärkeää on se, että ehkäisevä työ jatkossa näkyy kuntien kertomuksissa entistä vahvemmin. Että meillä on sellaiset, tai tämä on tämmöinen toivetila, että tulevaisuudessa meillä olisi sellaisia indikaattoreita, joita oikeasti voitaisiin seurata, jotka kertoisi tehdystä työstä jotakin. Ja sitten niiden käyttö alueellisella tasolla on ehdottomasti tavoiteltava ja tavoitteena oltava niin kuin meillä kaikilla. Sitten 3. semmoinen tärkeä näkökulma on tietojärjestelmien toimivuus myös ehkäisevän työn näkökulmista. Että jos me tehdään ehkäisevää työtä, niin miten sitä seurataan, miten sitä dokumentoidaan ja mistä sitten tietää, mitä on tehty ja mitä se on tuottanut. Ja kun se ei ole valtakunnallisesti vielä täysin kunnossa sekään asia, niin sitten täällä aina vähän, kun me pikkusen mennään sillä tavalla niin kuin etukenossa asioiden kanssa, niin sitten aina jotenkin pitää ruveta keksimään, että sillä aikaa kun
valtakunnallisesti asioita viedään eteenpäin, niin sitten meidän täytyy tehdä omat mittarit siihen väliin, että se rupeisi tuottamaan tietoa. Mutta tuo audit, se on mun mielestä hirveän hyvä, miten nyt täällä laajennetaan massiiviset sosiaali- ja terveydenhuollon palveluissa, niin siihen ollaan nyt saamassa THL:n kautta niin kuin mittari, joka on avattu, joka voidaan istuttaa meidän asiakastietojärjestelmään, jota voidaan käyttää sitten ja johon saadaan kirjattua se tehty työ, joka tuottaa sitten tietoa siitä, että kuinka paljon alkoholia käytetään riskitasolla tässä maakunnassa, kuinka moni niistä osoittaa mahdollisesti alkoholin ongelmakäyttöä ja minkälainen interventio- ja hoitoonohjaus siinä välissä on tehty. Sitten se rupeaa kertomaan. Semmoista mun mielestä pitäisi saada oikeastaan kaikesta tehdystä työstä, että jotenkin niin kuin ei tehtäisi vaan omaksi iloksemme, vaan se olisi suhteessa väestön hyvinvointiin ja siihen, että sitten voitaisiin kehittää sitä työtä edelleen. Tämä on minun raamattuni ehkäisevän työn tekemisessä. Tavoitteena on, että ehkäisevä työ on kattava, vaikuttava ja kustannustehokasta, mutta se edellyttää asioiden olevan kunnossa. Rakenteiden pitää olla kunnossa, viestinnän pitää perustua tutkittuun tietoon, se ei voi olla pelkästään mutuun perustuvaa tietoa. Riskikäyttö ja haitat tulee tunnistaa ja tukea tarjota varhaisessa vaiheessa. Työtä täytyy tehdä suunnitellusti ja laajassa yhteistyössä. Haittoja tulee ehkäistä lähiyhteisöissä ja ammattilaisten pitää osata työnsä riittävän hyvin. Kun me toimitaan näin, ehkäisevästä työstä voidaan saada oikeasti kattavaa, vaikuttavaa ja kustannustehokasta. Tämän verran juoksin kiinni, mutta lämmin kiitos ja vastaan kyllä, jos kysytään.